Ehdottomasti olen todella onnellinen, että kauden päätös oli tämmöinen huipentuma. Tänne kisaan tuossa aamulla Katsin Elenan kanssa päätettiin, että me ollaan tänään finaalissa, mutta Elena vähän jarras, mutta mä pääsin finaaliin ja olen siitä. Tavoite täyttyi. No kyllä ensi vuonnakin harjoitellaan, 3 maailmankappia tulee käytäväksi ja ei voi pitää välivuotta. Terveisiä kaikille sinne koti Suomeen, jotka harrastaa ammuntaa.